Midi. Enemy spotted mid. Enemy spotted mid. Any enemy sick? Victor. Enemy spotted mid. Spike down mid. Takarakes kaks. No. Oliko Reinikin siellä vai? One enemy remaining. Minne vittu se meni se sova? Mä ammuin kaksi päähän. Mitä? En mitiä. Se huudettu. Midiski joku. Joo, no spawnis takas. Spawnis, attacker spawnis. One enemy remaining. Vittu. Mä sanoin. Vittu. Oliko se, että molemmat oli siellä? Oliko sun fantomi? Ei, ku spektri. Kahdella sit kunnon aseet. Tai rahat kunnon aseeseen. En tiedä, onko kunnon aset, mutta... Mä ostin Phantomin. Mut siis joo, mä tiesin kyllä, että on molemmat siellä, mut mä en tajunnut, että mun loppu noi ammot kesken. Ja sit kun mä menin takaisin loadaan, niin sitten se ampui mut se Reina. A. Okay. McCoy. Oli spaikkimas. Vaan varovainen. Paikki on otettu. No Saitil. Ah, miten missä vika? Miten kaksi? En tiedä missä toinen on. Yksi on ainakin Saitil. Varmaan tää niinku Heavenin alapuolella. Joo, Heavenin alapuolella. Me, okei, no, suojaa tätä. Oh my god. Excuse me, I'm working. No fireworks today, I'm afraid. Kun sä suojaat, sä voit vaan juosta siellä ja katsoa vaan ympärille. Varmistaa, että sä, niin kuin, se ei pääse. Pitääkö... Onko touti? Ei. Ei ole. Good work. Don't screw it up. En mä näihin näet on.
Aal on joku. Aal 2. Smoke. Varo te, mut smokeattiin, heaven smokeattiin. Heaven smokeattiin, heaven smokeattiin. Ok, mä en ampunut yhtäkään laukas, mulla joppi. Okay. Mä menen C:lle, kun toi ei pitänyt C:ltä silleen, mitä mä olisin halunnut, toi olisi pitänyt. Mun naama eteen vaan enää, ok, mä menen sitä alkoi ehkä menee nyt sinne. Sensei on se Stingeri. Se varmaan tulee toi Sensei tonne, tai siis toi. Stingerin, mä olisinko voinut... Kyllä sillä on rahaa, mutta ei se osta mitään. No voi vittu, kaikki sen. Joke's over. Ne sai opin. Mä kurkkasin, siinä oli vittu 4 tyyppiä. These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense. Ne vissi sai opin. Noin oli brimmi. Mä en tiedä, että se smokee myöskin toi. Mulla on taas oppi. Toivottavasti mä voitan niitä opi. En osu. I may have jammed my fingers. Multiple fingers. I'm out of here. Joo, menis kaikki. Bombardier.
Vittu! Spike down, B. Last player standing. 30 seconds left. Molly. Älä ulti. Voisi ulttaa sinne siellä. Tai syöntää apuun, tässä olisi 1v1. Voisi mennä tonne saitille. No ei enää. Koska se reenää eikä enää katsottaakse. Arvasit, että se olisi ulttunut. Listen up. Kill them before they kill us. Sen paikka ei oo kovin hyvä. Ne viimeksi smoukkaas sen kyllä meni siellä. Aalla oli joku. Sain kaksi. Enemy spotted A. Like butter, baby. One enemy remaining. Miks tää ei ampunut tää brimmi? Näinkö mitä se oli? Oli sun takana. Sun takana, kato karttaa. Ei siinä. Se varmaan meni sinne. Se Phoenix kuoli nyt. Mitä sä tässä teet? Miksi sä ansait? Sä vaan seisoit siinä sen juoksun kanssa. Joo. Miksi? Mitä sä siinä teet? Sä oot valmis ampuu ja sit sä odotat, että se menee niinku pois. Et sä enää ei oo niinku defuseen, niin kanssa ottaa vaan se esiin. Tää juosta jonnekin piiloo. Ainakaan se. Joo. Tuo Reina luulti päällä. Vihdoinkin se ulttas. Reina tuo spawnin suunnassa. Enemy spotted C. Joo, mä kuolin. Last player standing. Which gun to pick this time? Neljä viis. No me voittiin 4 putkea, sitten ne voitti 5 putkea, olisiko tosissas. Ja nyt on täydet rahat. Tuota paskaa. Se taas. Milis ehkä joku. Joo. Okay.
mulla oli vaan tämä. Spike down, C. Enemy spotted C. Sopa oli se. Bella, minne se meni? Last player standing. Reina ei ole elossa. Spike planted. Get out of here. Get some! Näetkö sä mikä hämy? No. Se on mun drop-botilla. Let's keep it going! Just let you try to catch me. Nähtiin vähän duelisti. Joku. Ei kun B-llä kans joku oli Reino. Se melkein tappoi mut. Joo, se. Joo, Reino on vieläkin midis. Spike down, no. Mid. Hyvä. Älä jää kattoo näin sen. Vaihan vaikka paikkaa, niin näetkö kun kaikki kuoli C-llä, niin on kansi varmistunut selusta. Ei sitten. CL2 kuoli, mikä sulla kiinnostaa. Niin kuin mitä helvettiä. Mä ajattelin, että varmaan kiertää täältä. Ne tappoi jo sinne saitille kaksi. 30 seconds left. Täältä on lyhyempi matka tuohon, missä Spike on. Näikö sä? B-llä. Oli saitilla, B-saitilla. 10 seconds left. One enemy remaining. Last player standing. Reagoi. Spike down, mid. Kiitos. Siinä on. No, joku fantami. Alan väli. Haluatko sä? No, aina vaan. Point saving. Buy it all. Laita vaan ostaa. Mä en muista ikilmasta sitä sakea. Mä en muista sitä 20 siihen primmiin. Mä en tiedä näikö sen. Niin kuin, missä se oli? Joo, tai mä kuulin sen. Joo, hyvä. Siis kuulin sen, kun mä olin siinä seinän takana. Grenade! Sova, tulee midi. Give me those back. Here we go. Aalla on joku. Ja päässyt saitille osti. Voiton, joku ei longi. A meni. Sillä on oppi vissiin. Ei olekaan. Taas tuli meidän maarisali. Saartanut sen.
tried their best. How embarrassing. Too bad. Switching sides. Reload your mags. Ei, se oli vika räydy. Mä ampun vitu laukaustakaan vittu mun. Sun antamaan vandalin. Kursen vandalin. Hieno vandalin. Ja sit sä et ammu. Mä en nähnyt ketään. Mä en kyllä mä tapoin Brimmi. Headshotin. Kannatti antaa valta. Joo, tai se olisi varmaan kyllä kuollut siitä, kyllä myöskin Phantomille headshottiin. In we go. Mä oon se pääs vai? Voidaan testaa se, sitä... Mikä se nimi on? Stardio väliin. Aa, sä oot jo vissiin täynnä, sulla on pommi sit, by the way. Ai niin, aha. Lol. Haha. Ah! Many enemies A. One enemy remaining. Okay, time for a protein shake. Mitä vittua, mä pääsin ainakaan tuonne paketeille, minne Vappu sanoi, että se muka pääsee. What the heck? Vappu on cheatti. Niillä on kyllä marsalit. Otaksä Spike, vie vaikka mukana sinne jonnekin, sinne minne noin menee. Joo. Okei. Okay. Sun ei tarvitse kantaa sitä, voit heittää sen vamaa. Ottaa sen sit. Kantaa sitä. Jos sä välttämättä haluan, niin joo. Kun toi jeitti ei kato pushaa, niin sit sä pushaat tuon Spiken kanssa. Vähän vaarallista. Aha, nyt on kaikki kuolee tälle samalle reinalle. Tappa just se. Aha, nyt mä vaikka tunnasin jetilla. Hehe. Mä kävelin vaikka puukoon suoraan Brimmiin vastaan. Se oli vaan pistooli onneksi. Vittu ei jätti, älä seuraa minua. Okei, te kaikki tuutte tästä, sit mä kyllä menen. Mä katson midi. One brimstone is enough. Okei, 7-9. One bullet per enemy. That should be enough, yes? Voiks ei sulla flasi? Älä vaan lamo. Lekkä läpäsi. Go.
Mitä vittu? Voi vittu, mulla on oppi. Hei, mä muistan jalkaa mun opilla. Kansi laittaa vallia siirtyy vaikka, et niinku ei se pussaa. Se näkee nää tyypin, ei se nyt pussaa. Mitä sä teet? Spike on maassa, siinä saitilla. Tonne. Hei! Hei! Tuolla on ulti tuolla chamberilla, kannattaa mennä tuonne seille ehkä. Joke's over! You're dead! Niin vaan oppaili mun vieres silleen, niin kuin, että se ei kuuntele tää. Ostiks joku sille? Primmi? Ei, mulla ei ainakaan aika paljon tappoa. Here. Kenelle? Reinalla aika paljon tappoa. 20. Ne smoukkas se. Sos, miten se noin nopea voit se? Näin nopea klikkaa. Smoke's down. Me chamberin mukaan. Kato, kun se on raivaasta saittiin. Mä vaan pidän kulmaa. Midissä oli joku. Saitil. No. Tai siis menossa saitille. Tuolla on vittu Spectrum Phantom tuolla Premium, mutta sit se ei oo kovin hyvä. Joku, mitä 30 euroa. Jos siellä chamberilla on toi AK, mikä toi on Vanda, niin päästä se eka. En mä menekään, ne on täällä! Ei oo.
Ai ei ollu, onpa. Vittu. Spike down. Hellfire. Apua! Voi vittu. Mä ois pitänyt katsoa se vähän kauemmin. Ei se pussaa. Tää reaktioit, mutta ehkä täällä on vaan 100 pingiä, ehkä se vaikuttaa. Se varmaan, eiköhän. Se varmaan vaan, se vaan vatuu silleen. Se voi sulttaa, se kuuli se. Out of charges. 30 seconds left. Open up the sky. Nyt se ei pääse enää tästä, koska se on oho, osu se sola. Oi. Mä yritin laittaa tuon laatikkoon. Eikö mä laittaa sen laatikkoon? Mä oon varmaan, mutta joo, siis mun mielestä kyllä vähän uutta hassua kohtaa. Joo, no, se uutta sen, niinku sen... Spikein. Kuka siinä Spikeissa se ei saa? Eep. Sä mä mun mielestä mä äsken tapoin Sovan. No mut kato, toi Sake herätti sen henki. Ah, okei. Okay. No ainakaan silleen ääressä. Oh. Näkyy sun varvas. Varvas? Mä en näe mun jalkoja. Ei se varvas. Mikä varvas sitten? Niin. Sepä se. Launching smoke. Reloading. Saa sen saaneen tapettua. Mä menen kattoo sit flankkii. Siinä oli tuli. Sammuks... Ei, tuli ei sammunu vielä vittu. Multiple enemies C. One less. One enemy remaining. Mistä se vittu se fiiniksi tulee? En mä tiedä jostain missä on tulta. Mä vaan katsoin minimappia. Ääli on helppo matse. No en mä tiedä, musta ihan kyllä. 409, mä pelasin jopa ihan vitu huonosti. No itkä pelannut. No. Silleen, että mä oisin voinut paljon pelaa paremmin. Olisi pitänyt hävissä yksi roundi, mikä me hävittiin tuossa niin lopussa. Se, missä Primmi joutuu. No, töihin. Joo. Yhä roundi kolme. Oho, kaikki tähdet. Primmi tappoi 4 kertaa, Sake tappoi 4 kertaa, Rein tappoi vaan 2. Tapoin sen 4 kertaa assissa sen kerran. Aika paljon, kun sillä oli kuitenkin niitä eniten tappoja. Mä tapoin. Phoenixin 4 kertaa. Mä first plasin 6 kertaa. Sä first plasit 0. No okei, se kannoi aika usein pommia. Mulla on aika usein spike. Niin. No on joku G4G-klaani. Oh my god. Niin on. Aika noloa.